tulee, mikä on sun pahin vappumuisto? Vappumuisto. Se kun mä olin pieni, niin laitettiin hiusväriä päähän ja mun äiti suuttui siitä, niin se pesi sen pois väkisin mun päästä. Ja se oli tosi karu kokemus. Se oli mun ensimmäinen kerta, kun mä laitan väriä, mitään väriä päähän. Se oli tosi niinku... Pahin vappumuisto, ei oo semmoista. Se on varmaan se, että mä en muista sitä. Ei tuu mitään mieleen. Pahin vappumuisto on tippaleipä. Mä voin kertoa, mutta se on ikävä vappumuisto. Eli melkein parikymmentä vuotta sitten, kun mun isä haudattiin, ja se oli silloin vappuaatto. Ja se, kun me tultiin hautajaisesti, niin täällä kaikki piti hauskaa, niin se oli tosi ristiriitainen. Se oli tosi oikeesti niinku, että meillä on tosi voimakas suru, ja sit muut vaan niinku tönii autoon, ja on, että me vielä vahingossa eksytyin tänne keskustaa sitten. Ja se oli aika inhottava vappumuisto, tai ikävä vappumuisto.